Mitä sä oot duunannut? Do you perhaps want to come outside with me for a moment? Okei. Me pitää olla varovaisia, meidän naapurit on sit semmin vihaisia tällä hetkellä. Häkä? Oh my god. Eiks se oo ihana, eiks se oo kaunis? Eiks se oo kaunis? Miksi? Tämmösen ihan saatanan ison tornin tänne. Sä oot kääntänyt ihan saatanan ison tornin tänne. Oh my god. Siis se tornin. Ilme, onks tää äkä? Anneka kysyä, että onko tämä tähystystorni, mistä ammut nakuja? Perhaps. Vastaus on, että perhaps. Siis tää on ihan vittu. Siis tää on legit ihan vitun iso. Mitä helvettiä? Käytiinkö meidän kaikki storit, onks meillä yhtään upkeepia? No silloin crossbowkin se voi tappaa. Jep. Niin, eli se ei oo naku. Niin. Löysät moraalit. Kohta tulee nakulle, kuule löysät pöksyt.